nuuskaa siis. Näin paljon nuuskaa. No niin, heipä hei vaan tässä kaikilla. Tänään tehdään, tätä on paljon kysytty, että tehdään tuo nuuskainventaari. Niin mä ajattelin, mä sen teen tänään, koska mä oon nyt käynyt Haaparannalla. Mulla on nuuskaa nyt jonkin verran. Nyt sitä uskaltaa sillä esitellä, että ei oo vaan sellainen niinku 1-2 purkkia vaan nyt se uskaltaa esitellä, kattokaa paljon nuuskaa. Näin pääskää. Mutta kumminkin tehdään nyt nuuskaa inventaario katsaus. Muistaa laittaa tuo kamera jotenkin vähän erillä, että se on jos järkevästi. Tullaan kohta kanssa. Elikkä tosiaan, tässä nyt on mun tämänhetkiset nuuskat. Niitä ei niin hirveänä oo, mitä mä kuvittelin. Tää on siinä kumminkin jonkun verran. Niin, aloittaa. Tää on tuttu. Täällä on vielä jonkin verran. Förpakats. Sitä outonuuskaa, ihmenuuskaa. Sitten viime kerralla mä ostin, tää on vitun jännä. Scruffin, tää on ihan normaalia Scruffin Stark White Portion, oliko Stark Portionia, mutta ei oo viteen, vai onko tää? Ei tää vissi oo mitään. Niin tässä tuli tällainen mukana. Mä en tiedä mikä tää on, joku säilytyskotelo vai onko tää niinku... Kun minun mielestä tää on niinku tällainen, että missä säilytetään, että ne jos laittaa jääkaappiin, niin ne säilyy kauemmin täältä, ne pysyy kauemmin viileämpinä ne nuuskat, niin... Tää tuli tällainen mukaan. Kosti puolikkaan, mutta niin mä oon sanoa, mikä että. Sitten kyllä, minulla on vielä pääsiäisnuuskaakin. Sitä on vielä pari purkkia. Menee silloin tällöin. Sitten on Odessin Double Mint. En oo maistanut. Arvostelu tulee kyllä varmaan tuostakin. En tiedä tuosta oikein yhtään vielä mitään. Sitten on Nuurin 6-kotoinen Lakritsi Minttu. Oliko Lakritsi Minttu? Kyllä, Lakritsi Minttu. Tosi hyvä. Summer Snush. En tiedä mitä tarkentaa nyt. Pistetään pikkasen lähemmäs. Tuohon. Summer Snush. Oon maistanut, tiedän, tää on tosi hyvä. Se onkin tuote. Sitten Jacobsin Dynamiitti. Tämä toin tuolta jääkaapista. Tää on tosi äkäistä nuuskaa. Sitten on Rocketin White Strongia vitenä minttua. Sitten on Scruffin Slim. Sun Fresh Stark Whitea löytyy 1 purkki. Sitten on Tunderin Tannista Tunderin uusista kokoelmista. Se on se yksi iso kiekkonen, mutta sitä ei enää niillä ollut tuolla Nuuskuninkasta iso kiekkoa, niin sitten mä ostin täällä yhden purkin vaan siitä. Mä ostin tää omena, koska minun mielestä ne muut maut oli aika ihan ehkä niin hyviä, mitä voisin kuvitella. Ei kun ostin mä vielä tuon raspberry. Eli tää on vähän niinku, no se on Tunderin raspberry. Eipä siitä sen enempää. Se Jacobsini omenaa, Fladeria. Tää on tosi hyvä. Silloin joskus alkoaikana käytin tätä tosi paljon. Tää oli tosi hyvä silloin. Jäppä nyt se on vieläkin. Sitten on Snuskungenin omaa nuuskaa. Snuskungen Ice Portion. Näyttää, että tää on vähän niinku offroadi. Offroadin... Mitä vittua se on? Nyt mulla tuli ihan tässä. Offroad Frostati. Tuli pieni aivopiru, mutta kun Offroad Frostati. Mä ajattelin, että tää on vähän samanlaista kuin se. Sitten on Pyronia Vitene, eli tämähän on Monte Cristo, mutta se on vaihtunut nime, niin se on Pyronia nykyään, ja sitä on valkoisena pusseina. Tää saattaa olla aika mielenkiintoisen makuista. En tiedä, en ole vielä maistanut. Se on Göteborgin Rope, Wet Larkelime. Perus tosi hyvä, itse tykkää ainakin. Sitten on La Fresh Minttu, Slim Whiteina ja Generarin Rustic Blend White. Tää kuuluu siihen kokoelmaan, minkä mä teinkin sen. Siitä toisesta Generaalista. Se on vähän erinäköisempi kiekko. Se oli kumminkin, en mä muista mikä se on ennen. Ja sitten on La Fresh Lemon. Slim White Lemon. Ton verran niitä nuuskia on tällä hetkellä itselläni. Ei mikään niin hirveä määrä, mutta siinä on kyllä joksikin aika itsellä ainakin, että kyllä nuo tulee kestää vähän aikaa. Mutta mennään takaisin facecamiin. Katsotaan taas. Noin, tällaisia nuuskia itsellä löytyy nytten. En tiedä milloin tulee taas Haaparannalla käytyä. Ja nämä kuten mä sanoin, no kyllä tulee kestää mulla vähän aikaa, että ei sinänsä niin hirveänä tarvitse ostaa uutta nuuskaa koko ajan. Tää mua vieläkin niin ihmetyttää siis tänään.
Minun mielestä tää tuntuu vähän niinku just sellainen joltakin niinku ei matkalaukku, kylmälaukku. Kylmälaukut, siis sellainen, että jostain niinku laittaa oikein jääkaappi, mennä vielä kokeilu. Jostain niinku laittaa jääkaappi ja sitten jos ottaa mukaan, niin pysyykö ne nuuskat niinku kylmempänä kauan sitten. En kyllä tiedä, mutta tää on ihan kyllä kätevä. Ne voi kyllä laittaa sitä vaikka puolikkaan puntia aina sitten mukaan. Tällainen. Katsotaan taas nuuskarusteluvideossa seuraavaksi ja enkä mulla nyt saa muuta. Nähdään taas seuraavassa videossa. Sanotte moi.